Moi! Tää on Yle Mix. Ja tällä videolla me puhutaan lumesta. Miten tää lumi sit oikein syntyy ja minkä takia lunta tuntuu olevan joka vuosi vähemmän ja vähemmän? Tällä videolla mä selvitän vastaukset noihin kysymyksiin ja sen lisäksi saat tietää, miltä tuntuu, jos lumi olisikin sun ammatti. No yleensä mä tykkään laskea mäkeä ja tehdä vaikka jotain lumivuoria tai majoja, kaivaa sinne tunneleita ja pelata jääkiekkoa. Mä tykkään lasketella ja käydä pulkkamäessä ja hiihtää murtsikkaa. Mäki. Luistelu on kivaa, kun voi niinku tehdä kaikkia temppuja luistimilla. Ja hiihto on vaan ihan semmoista ajanvietettä. Noi äskeiset lapset oli Kuusamosta ja munkin mielestä talvessa on kyllä ihan parasta kaikki harrastusmahikset. Esimerkiksi hiihtämisen lisäksi mä tykkään lautailla ja sit myöskin luistella. Ja mä oon pari kertaa kokeillut myös avantouintia, mutta se oli ehkä vähän liian kylmää touhua mulle. Mut miltä se tuntuisi, jos lumi olisikin sun ammatti? Rene Rinnekangas on ammattilumilautailija, joka voitti viime vuonna X Games -kultaa tosi arvostetussa kansainvälisessä kisassa. Mä kysyin Reneltä, että miltä se tuntuu, kun saa leikkiä lumessa ihan työkseen. Onhan se hienoa, onhan se aika hurjaa myös, että periaatteessa sen perässä ympäri maapalloa sitä aina kiertää ja etitään sitä lunta, vaikka olisi Suomessa kevät tai alku syksy vasta, niin jotain hauskahan se on aina lähteä reissuun ehtimään sitä lunta. Ja tulee ensimmäisenä mieleen, jos on vaikka kilpailupäivä ja aika niin kuin hankalat olosuhteet, että kovaa tuulita ei näe niin hyvin, niin sitten se niin kuin tuo semmoista ylimääräistä jännitystä tosi paljon ja vähän niin kuin sitä riskiä siihen hommaan, niin ne on ehkä semmoisia päiviä, mistä sitten niin kuin itse ei välttämättä niin kuin saa aina sitä fiilistä, mitä toivoo saamaan sitten. Niin kuin. Mutta se on niin kuin nimenomaan osa tätä hommaa. Ja luntahan sataa silloin, kun ilman lämpötila laskee alle nollan. Mutta mitä siinä oikeastaan tapahtuu? Kun lämpötila laskee, pilvien vesihöyry tiivistyy ihan ekaksi jääkiteiksi. Noiden jääkiteiden muotoon vaikuttaa ilman lämpötila ja kosteus sekä tuuli. Ne voi olla esimerkiksi levyjä, neulasia, pilareita tai tähtiä. Vesimolekyylien rakenteen vuoksi jokaisessa jääkiteessä on kuitenkin aina kuusi kulmaa jossain muodostelmassa. Kun jääkiteet tarrautuu toisiinsa, niistä tulee niin raskaita, että ne alkaa pudota maahan. Samalla niihin kiinnittyy ilmasta myös uusia vesimolekyylejä ja niistä alkaa muodostua lumihiutaleita. Yhdessä lumihiutaleessa voi olla jopa 100 jääkidettä. Tiesitkö sä muuten, että Suomen murteessa löytyy jopa satoja eri nimityksiä lumelle? Erityisen paljon niitä löytyy sohjolle, pakkaslumelle ja kasautuneelle lumelle. Kinos ja Nietos on varmaan tuttuja kaikille, mutta lumikasojahan kutsutaan vähän erikoisimmillakin nimillä. Esimerkiksi Nietos, Nietos ja Ios ja vaikka mitä muitakin. Mutta mä oon itse kotoisin Lahdesta ja me kutsutaan lunta kyllä ränneksi tai loskaksi. Mut millaisesta lumesta sä tykkäät? Lumiukkolumi, joka tarttuu niin kuin kiinni toiseen, jos niistä on helppo tehdä kaikkia paakkuja ja sellaisia. No just semmonen puuterilumi, semmonen pehmeä. No, ehkä sellaisessa niistä voi tehdä kaikkea, niin mäkin. Jos tuolla vaikka vuorilla laskee tämmöistä niinku puuterilunta, että se on niinku tuolla ja miettii luonnon muotoja ja siihen on saanut vaan lumi päälle, niin tietyllä tapaa mielikuvituksesta kiinni, että mitä se sillä lumella voi tehdä, että olko se joku rinne on tehnyt iso hyppyrin koneella tai sitten se voi olla ihan vaan, että sä itse lapiolla teet pihalle jonkun pikku haet jostakin kun pikku jäännön nökärä ja sitä sitten laskeskelet sinne. Ja pakkastahan on viime vuosikymmeninä ollut aina vaan vähemmän ja vähemmän, joka tarkoittaa sitä, että myös lumen määrä maapallolla on vähentynyt. Pohjoisnapaa ympäröivä jääpeite on sulanut viime vuosikymmeninä 54 000 neliökilometriä vuodessa, joka tarkoittaa näin isoa aluetta, kun katsotaan Suomen karttaa. Eli jos sitä kutistuu joka vuosi ton kokoinen alue, niin jo kuudessa vuodessa jääpeitettä on sulanut koko Suomen kokoinen pläntti. Kuusamo sijaitsee Pohjois-Suomessa, jossa lunta on vielä toistaiseksi riittänyt.
Mutta ilmastonmuutos lisää sään vaihtelua jatkuvasti ja esimerkiksi ennen joulua Kuusamossakin satoi vettä. Mut mitä kuusamolainen ajattelisi, jos talvella ei oiskaan yhtään lunta? Sitten olisi kesä eikä talvi. Jos on kylmä eikä ole lunta, no olisi se kyllä vähän outoa. No viime talvena oli ainakin 2 metriä lunta ja nyt on vaan 20 senttiä. No viime vuonna oli ainakin vähän enemmän lunta, mutta ei se silti vaikuta siihen, että olisi hauskaa ulkona. Tulevaisuudessa lumisia talvia on yhä harvemmin, etenkin jos ilmaston lämpenemistä ei saada pysäytettyä. Entä sitten jos jonain vuonna lunta ei oiskaan, niin miten sä sit pärjäisit? En tiedä, tuo on kyllä hyvä kysymys, että miten sitä pärjäisi. Toivottavasti ikinä ei ole semmoista tilannetta. Että. Yksi hauska puoli Suomessa on myös se, että täällä on nämä kaikki eri vuodenajat. Milloin susta alkaisi tuntua siltä, että tulispa jo kesä? No silloin kun alkaa muuttaa niin lätäköitä ja alkaa lumi niin kuin palua pois, niin silloin tuntuu siltä, että alkaa tulla kesä. Kiitos kun katsoit tämän videon. Muista tykätä tästä videosta ja tilaa meidän kanava. Ja toivotaan, että me kaikki päästään nauttimaan lumesta. Moi moi!